Nyt olisi testissä astetta mielenkiintoisempi laite, eli kyseessähän on siis V-Part YouTube-kanavalta tuttu tämmönen Daxi, tai no oikeestihan tää on joku SkyTeamin SkyMaxi, jos se nyt ihan väärin muista, mutta Daxin nimellä tätä kutsutaan, eli siis saanut ideansa siitä vanhasta, iänaikaisesta vanhasta Hondasta, niille oli Japanissa joskus tällaisia vehkeitä. Katsotaan, että pitäisikö se pistää toi bensahana päälle. Oho, mopohan lähti käyntiin. Itse asiassa täällä on mun mankista, tai meidän mankista, tuolta mökiltä toi vaihde poliin. Färkun oma oli hajalla ja mitä ihmettä, jalkajarrua aika mielenkiintoinen, etujarrua ei ole. Mitä mä teen väärin? Huhuhui. Mikä tätä mopoa vaivaa? Aika mielenkiintoinen siis. Tää on kyllä niin sanotusti legenda testissä, eli tällähän Färkku kävi silloin pari vuotta sitten Honda Monkey kaverin kanssa ihan siellä jäämerellä asti. Täytyy nostaa kyllä hattua siitä suorituksesta. Mopo oli kuulemma silloin ihan melkein näyttelykunnossa, mutta nyt ei ole valitettavasti enää ihan niin siisti. Miksi toi? Oho, mitähän täällä tapahtuu? Nopeusmittari ei tunnu toimiva, etujarru ei toimi. Ja nyt taitaa loppua bensa tuolta tankista. Onkohan siellä vielä bensaa? Mitähän mä tein? Sitten tästä varmaan loppuu bensa. Mitä? Matso testailee siellä grommia. Aukeeks tää jostain tää mistä mä saan polttoainettaankin näkyviin? Ahaa. Taitaapa muuten tilanne olla se, että polttoaine on loppu, mutta on muuten kyllä aika mielenkiintoinen systeemi, eli penkki aukeaa näin ja tankki on siellä alla. Ja tosiaan nyt kävi valitettavasti niin, että polttoaine on ilmeisesti loppunut. Bensa loppu! Vai mitä? Toimiiko tää nyt sittenkin? En osaa sanoa. Joo. Bensa loppuu. Joo. No tää oli tällainen kohe jo. Pitää ehkä Daxi tankata ja katsotaan joskus jouluna uudestaan. Kenties. Tää nyt ei mennyt ihan putkeen kuin polttoaine loppu, mutta no, on kuitenkin legendan mopolla päässyt ajamaan, että ei kai siinä. Mistä mä löydän tänne vapaan vaihteen? Tosta noin. Kauheita kytkinpommia kromilla vaan siellä. Huhhuh.